Moikka ja tervetuloa videon pariin. Mä en tänään nyt tää jouluesittelyvideo, mä tehdä eilen, mutta mä en jaksanut enkä mitenkään kerennyt, niin mä teen nyt tän jouluesittelyvideon. Ja osa näistä jouluheista mulla on siis päällä. Eli mä sain tän jouluheeksi, tämmösen ihan lämpimän. Sitten nää housut ja sitten alla leggingsit, mä sain myös joululahjaksi. Ja sitten mä sain sukat, joulusukat joululahjaksi, mutta mä en nyt näytä, mutta mennään sitten nää joululahjaksi. Mä sain tommosen tontun joululahjaksi. Sitten sain tällaiset leggingsit. Sitten tommonen suklaasinäänrasia, missä oli suklaata. Tämmösen yöpaidan, missä on tommonen sydän. Mä laitan kahden, koska mä en ole vielä meikannut, mulla oli jokin eilen letti, niin joo. Sitten oli sepe panda-asu, tämmöset sepet panda sortsit, tommosen, sit siihen paidan, tommonen paita. Minusta on jo sopia sepet asu oikeesti. Sitten tällaiset leggingsit. Sitten tämmönen pylhä. Sitten keittiöpyyhkäsen, tämmönen joulunen. Tässä näkee Suomillaan, että tulee keittiö lisää ja kaikki tällaiset uusia. Sitten mä sain tämmöset rullaset, tämmöset yöhousut, missä on taskut. Mulla ei missään muissa rullahousuissa ole taskuja paitsi näistä. Sitten esitellään tällaiset sukat. Vinge on leffalippui. Ja mä nyt esittelen nämä, mä otin pois tästä pussista niin kun tulin, ja sitten nyt ne tämmöset kaksi tämmöstä käsikorua. Sitten nääkin on vissiin toi, niin avaisi että pussilla, ja nääkin on vissiin tämmösiä joku rannekoruja ja tällaisia. 2 grungia. Hajuvesi, mikä tuoksuu vaniljalta. Sitten läpinäkyvä tämmönen lumenen huulikiilto. Sitten lumenen ripsari. Pitää vaihtaa vähän asentoa, kun jalat alkaa puutumaan. Ja sit mä sain 2 tämmöstä juhlapöydän konnektei. Sit mä sain semmosen bussin, missä on tosi paljon herkkuja mun isoveljeltä. En tiedä näytäks mitä tää, mut matkapeili. Tosta saa niinku valon tosta päälle. Mut sit täällä on niinku tälläkin 2 vaatetta, mä en nyt niitä näytä. Sitten kirjekuori, siinä tuli rahaa, takia tosi hyvä huoli pitää. Sitten sain saipapipon. Saipakauluhuivi. No, tässä on ollut oli tämmöinen joululahjattava. Siinä ei kaikki ole. Moikka!